Terve vaan kaikille. Iltavideo ajattelin tämmösen tehdä. Tuossa alussa jo näettekin, niin rasvatyyni, järvi, se on nyt se video-idea. Vilikasta. Sapsojärvihän siinä. Onko se peräti niin kuin iso Sapsojärvi? Miten se meni? Rauhoittava maisema. Ei ole tuullut tosiaan niinku... Ei tuullut tuota... Nyt varmaan 3-4 päivää kohta ettei tuullut, kun yleensä näkyvän tuulla aina. Nyt tyyntä myrsky edelleen. Vähän niinku elämässäkin. Elämässäkin myrskyää. Tänä syksynä tuntuu, että on myrskynyt aika paljon. Elämässä näin. Ei siinä mitään. Mulla ei mitään asiaa. Ja väsyttä. Uskokaa tai äläkkä. Tai niin, sen verran minä voisin sanoa tuosta, että peilaus on tämmönen ja auringonlasku, niin valokuvaus aiheena, mitä mainin. Sitten tuo sommittelu just, että kuvitellaan, että jaetaan 3 osaan tuo pysty ja vaaka. Esimerkiksi horisontti ottaa tuohon 3:lle tai sitten tuohon 3:lle. Riippuu mitä siinä niinku... Ja sitten taas jos se kohe voi olla sitten myös tuossa tai tuossa. Se niinku niitä 3:ksia. Se vähän niinku kultaista leikkausta ikään kuin. Sitten voi tietysti se perspektiivi, että niinku nyt siellä menee niinku... Miten minä näytän? Tuolla menee se 3:n linja tuolla. Tuossa menee taas 3. Tosi selkeätä varmaan. Mutta semmosesta se silmä tykkää, kun siinä on jotakin. Joku kohe sitten. Joku kohe on niinku siellä kultaisissa leikkauksissa. Niinku tuolla voisi olla nyt tuo lehti ikään kuin tulla. Tai toki se voisi olla lähempi. Mutta semmoista. On tosi rauhoittava. Mieli rauhoittuu tällaisessa maailmassa. Semmosia pieniä valokuvausvinkkejä. Se on aika tylsää, jos kaikki aina se kohe ihminen tai mikä vaatii, jos se on keskellä. Se ei ole se paras ehkä mahdollinen, mutta toki saa tehdä niinkin, jos haluaa. Ei siinä mitään. Siellä menee veneekin. Persitti, kun et tuo järkkäri mukana. Todella hienon näköistä. Voisi sitä kyllä puhelimellakin näppästä. Näillä puhelimien kameralla saa kyllä ihan hyviä valokuvia, siis niin kuin, kun on paljon valloa. Hämärässä alkaa mennä, kun se kenna on niin pieni. Ei se sitä valloa tarvitse hämärässä suoraan. Mutta minun pitää kyllä kokeilla, että jos tästä saisi muutaman kuvan vaikka puhelimelle. Niitä voi laittaa ihmiset myynttiinkin niitä kuvia. Shutterstock aika huono paikka kyllä, mutta siellä kyllä menee kuvia hyvin välillä. Sitten on Ketty Images, niin kuin hienosti lausuttuna, ja sitten on Adobe Stock. Kannattaa niin semmoisia miettiä, jos tykkää ottaa valokuvia, niin niistä voi vähän ruveta tiennoon. Jotkut on tiennää ihan elantasokin. Että semmoista. Mutta tämmösiä vinkkejä tässä, niin mä tajan näppästä tässä muutamia fotoja ihan puhelin. On komea. Rasvatyyni tosi. Täällä on taas jotakin polttia ötököitä ihan. Leikutista. Mutta ei siinä mitään. Hyvää yötä kaikille. Huomenna tullaan video varmaan, jos hengissä on tosi hieno. Ei siinä mitään. Tää lähtee tässä ilta toimiin. Ja sitten nukkumaan päässä kohta. Se on niinku päivän paras kohokohta ajattelusta. Joo, tämmönen iltapätkä. Kiitos kun katselit, jos katselit. Hei vaan kaikille.